Vielä lyhyt kertaus aiheisiimme. Kevät on tuonut mukanaan lisää kerjäläisiä kaupunkien kaduille. Romania on luvannut lähettää virkamiehen Suomeen kerjäläisten avuksi. Suomen talous kasvaa kohtalaisesti jo tänä vuonna, ennustaa palkansaajien tutkimuslaitos. Työmarkkinoiden hyvän tilanteen ennustetaan lisäävän kansalaisten mahdollisuutta kuluttaa. Patrian vaunukauppojen poliisitutkinta Kroatiassa laajeni. Kroatian yleisradioyhtiön mukaan rikospoliisi tutkii, onko joku presidentin kansliassa työskennellyt ottanut lahjuksia Patrialta. Oikeusministeri Anna-Maja Henriksson osallistuu RKP:n puheenjohtajakisaan. Europarlamentaarikko Carl Haglund kertoo mahdollisesta ehdokkuudestaan huomenna. Nastarenkaiden vaihtaminen kitkarenkaisiin olisi paras keino vähentää hiukkaspölyä hengitysilmassa. Nastat rouhivat asfalttipintaa ja kivipöly ärsyttää hengitystä. Valitettavasti tekstit olivat hieman väärät. Mutta urheiluruudussa illan jalkapalloottelua arvioi Jari Litmanen.